Ladies and gentlemen, my speaking token rise of this country. Here to win. The government in this our government to the Sakesilla. Kun punaisessa ruotsalaisuussaan sitten niin, että siksi kun sairaan ja tiukkaisen tasoittuu, taitaa niin, että siirry radio siirtyy johtoon, kun mennään tuolta takasuoraan. Radio johtaa 52. Radio 15-vuotias IKUn juoksija, 2000 syntynyt. Eli todella hienoa 400 metrin juoksua, 400 metrin juoksua tässä. Radio juoksee toki vielä pitkä etusuora jäljellä, mutta hienosti aikoin tulee IKUn juoksija tässä 17-vuotiaiden sarjassa ja taitaa ottaa voiton. Vielä viimeinen aika. Näin Radio IKUn tulee voittaa 52, Tottunen kolmas. Jota kuusi kuulija Karjalainen, 67 eli Hiltunen, seuraava